Ja täällä on kyttikoppihommat edelleen kesken. Voi jessas viekö. Mika, mulla on pyhävaikka suora justiin tuli. En minä ole vielä ehtinyt tekemään mitään. Mitä oot tehnyt? Kaverin? Kaverin. Onko ystävä? Kaverin tuonne, että mä saan tuon levyn. Sulla on täällä ystävä. Mikä tilanne? Mä lähden kotiin, jos sä voit jatkaa. Ei minä tilanne, en voi jatkaa, jos mä tiedän tilannetta. Mikä on tilanne? Kansi kiinni ja... Omaiset on nähnyt. Käyttöön. Siellä on mittauspöytäkirja sähköille, eikö niin? Paljonko on tullut tunteja? En minä tiedä. Tuntia on tullut lisää paljon. Niin on tullut meille sponsoreitakin. Hyvä. Hyvä. Voidaan lähteä Madeiralle. Oma, joo, päästään Madeiralle. Ota se magneetit sitten. Mä toin lisää, kato, kun ei riittänyt ne 10 enää. JJ Trailer perävaunut. Elikkä joka näitä tekee, niin... Niin joo. Mistä me haettiin ja ostettiin tämä itse pohja valmiina, niin... Joo. Se on sieltä. Tämä on tänne kuulunut, niin vaan siihen. Noin. JJ Traileri. Sitten... Oho, täällä tuli monta samaa. Ei saa ei sentään kahta mainosta saakka tuota niin. Sitten meillä on täällä Corro Safe, se asekaappeja. Tämä on sieltä. Corro Safe lähti mukaan taas, että turvallista matkaa. Sitten, vaikka me ollaankin Hikmikron miehiä oltu muualla, nyt ollaan Pulsarin miehiä näköjään. Pulsar laittoi mainoksen. Pulsar Suomi lämpökamera. Kiitos. Vähän silleen jotain niin mielenkiintoista. Mut sitten tuota, mä sain eilen puhelun. No. Tämä kaveri kertoi, että hän oli siellä seinien yössä silloin ollut tuota niin nähnyt sen Mikon ja Marjukseen, että jutelleet siellä sitten. Eihän ne kukaan muista mitään on jutellut, mutta... Juteltu on kovasti. Niin tuota, Soinin puhtaana pito Oy, Jari soitti ja sanoi, että nyt pannaan tämmönen mainos tänne tuota niin kanssa sitten, että... Ja mitä muuta Jari sanoi? Jari sanoi muuten niin, että mikäli se ei mene läpi katsastuksesta, niin hän tulee hakea se. Silloin kato vähän raskasta kalustua. Niin on lavetilla. Eikä maksa mitään hakea lavetilla tämä sinne sitten, että jos ei se mene läpi huomenna katsastuksesta, niin Soinin puhtaanapito Jari hakee. No päästään niin messuille varmasti. No niin. Eikö? Helpottiko? Helpottiko. Kyllä. Huhhuh. Sitten muuten. Mennään sitten toiseen päähän. Niin Kyttikopin viime vaiheiden ensimmäinen jakso, niin mä sanoin siinä sitä, että Mika teki mittavirheen, muistatko? Nyt tuli nimittäin sitten viestiä aiheesta, että siitähän jää nurkat auki, eli etulevy liian pieni tai vastaavasti sivulevyt. Niin, nämä kun meni näin, niin täällähän jäi nurkat auki. Se on tarkoitus. Se on tarkoitus. Se on sikaa täynnä, eikö niin? Eikö niin? Joo. Sikaa täynnä. Siihen sikaa meneekin taas pari tuupia sitten. Niin. Joo, joo, se on siellä. Vanhan uretaania. Uretaania, ei sikaa. Mutta joku huomas. Joku tarkka, huomas. Tarkka. Joo. Onnittelut kaverille. Mikä se muuten oli? Tai ei onnittelut, ei sitä voittanut, mutta onnittelut tarkkaavaisuudesta. Steve Sweet. Okei. Okay. Steve Sweet oli semmoinen kaveri, mikä... Sitten yksi tärkeä juttu, kato siinä videolla, niin me puhuttiin, että ketkä kaikki osallistunut on. Mattia ja niitä ja muuta. Ja sitten Mallen kanssa katsottiin tämä läpi tämä jakso. Niin sitten mä saan sen murhaavan katseen sieltä soffan toista puolelta. Me sanottiin, Malla on maalannut kaikki nämä ovet ja ikkunat ja kaikki. Se on niin itsestäänselvä. Niin. Eihän suokaan mainittu, eikö minua? Ei. Malla on maalannut ikkunat ja ovet ja tehnyt kovan työn niissä, että on myös osallistunut. Pitää panna sen nimiluettelo vielä sitten, kun tuota, niin päästään siihen asti. Mutta hei, täällä kävi kaasumies, eikö niin? Vaunuhuolto. Täällä on kaasumies käynyt paikalla ja mitä sanoo? Kaikki ok? Kaikki ok. Siellä on nyt koeponnistus suoritettu ja kaasun paine ja pääsulku ja piti tehdä vielä tuo ilmaottoaukko, eikö niin? Se unohdettiin, että täällä on, vaihtuu ilma sitten, jos kaasu rupeaa niin vuotamaan. Kaasu tulee alas. Niin, se valuu alaspäin niin kuin vesikin. Ja sitten Sami teki sähköt loppuun, mennään katsomaan, kun siellä kourut paikallaan. Nyt on kourut paikallaan. Valot. Katsokaa niin kun valot saa päädettyä täältä kätevästi. Ai ai, valot päädet tosta. Hipasu. Että ei kuulu ääntä, pöydät ei säikää. Niin. Sit saa himmentää, joo. Kaudut on paikallaan. Onko sitä mattoa hakenut vielä? Ei. Mä käyn hakemassa sen huomenna. Ei sitä tärkeää.
Eikö? Vasta kuin ensi viikko. Tää on pyyhkimättä. Häkin pölyt täällä. Niin mä oon sotkenut. Kyllä se pyyhkii. Ai jaa, mutta Sami jättänyt tuohon malliin. Ai jaa, mitäs nyt täällä on tämmösiä, tää maalata. Kyllä pysyy muuten paikallaan tuokin. Anna joku hylly siihen eteen. Juu. Hyvä idea. Ja kaasuvehkeet on tarkastettu ja sähköt on tarkastettu ja toimii. Ja Sami on tehnyt JSA Jalasjärven sähkösun tekemä mittauspöytäkirja. Kaikki on kunnossa. Jee, jee. Mitä pitää vielä tehdä, kun huomenna lähdetään? Mä soitin sinne, että kyllä siellä on kello 10 joku vastaanottamassa meitä. Että. Niin mitä pitää tehdä vielä? Kansikin. Enää kansi. Niin ja sitten nuo pitää lukita noilla pultilla nämä. Niin, no, siis nämä laittaa, miten lukita? Näihin. Aiku niihin, joo. Joo. Niin pitää laittaa sinne vaan? Mutterit ja. Mutterit ja. Noin pitää vaihtaa nylokit, mä en saanut niitä yksi. Miten et saanut yksi? No nylokki. Miten niitä et saa yksin tehtyä? Kun ei saanut tuota, ei riittänyt kädettä. Miten sen pitäisi tehdä? Jaa, niinku siis. Vaihtaa nylokit. Niin pitää joku ylhäällä tota. Ei. Mitäs? Pitää ruuvia vastaan toiselta puolella. Ai, siis juu, niin kun se on vähän ikävä yksin tehdä, kun juu, ymmärrän. Joo, sun pitää joku kaveri soittaa tänne sitten. Niin on. On kyllä kylämiehiä vapaana. Ei oo, näkynyt, ne tietää, että ne ei tuu tänne sun. Joo, ja sitten tää meidän lukko puuttuu vielä. Pitääkö mun saakeli mennä ja ostaa aamulla semmonen vielä? Et sä sitä saa ennen 10 siihen kiinni, että se on nyt otat puukon mukaan ja päät vain lukkoon, niin se saa tuosta auki. En saa ennen 10 kiinni? Et saa. Mitenkä huonona sä mua pidät oikein? En usko. 10-15 minuutia, niin se on siinä. Pannaanko valkosipula? Niin. Haitetaanko? Sitä pitää käydä tänään vielä vaakalla ja tuoda yöksi se tänne vielä kuivamaan. Jotta siinä kolmen maissa, kun mennään kotiin, niin yöllä. Ne on aamulla virkeänä 6 lähtien töihin. Tämä vaikuttaa nyt siltä, että saattaa tulla vielä niin kuin yksi video, ennen kuin päästään katsastamaan. Tämä piti olla katsastusvideo. Ei vaikka. Tuli taas mittavirhe. Tuliko? Tuli, mutta ison kanssa aina pärjää. Kenen kanssa? Hain tuon uuden kannen ja uuden pellin hain. Tai siis siihen ei ollut pelliä. Niin. Mutta niin mä, nyt on tämän koko mittainen kansi. Niin. Mutta, mitä me oikein mietittiin, kun sitä ei tajuttu? Sitten mä tilasin pellin, niin mähän tilasin tämän etupellin kokoisen. Mä ajattelin mun aine, tulipa se. Olipa se iso. Tuota niin. Mutta ei se mitä se on nyt täällä. Kuulostaa hyvältä. Joo, no ei kai, siinä huikastaan kiinni ja tehdään nuo hommat. Ja, eli katsotaan, mennään sitten seuraavalla videolla. Tähän saatiin väliin tämmönen välipala. Väliaika tietää. Mun piti tänäänkin lähteä, mä olin maanantaina vapaalla. Tänään lähdin ennemmin töistä ja. Tämän takia? Jep. Sponsorita kaivataan nyt vielä, mitä saa, mikä on palkka maksuun. Niin sä oot ainakin kaasupulot irrottanut täältä ja kaikki mahdolliset. Joo. Mä käyn vaihtaa työvaatteet. Joo. Käy vaan. Nyt on kotelo sitä riittävän valmis, että mennään katsastukseen. Juu. Huhhuh. Siellä on nyt sitten tuota vedetty momenttiin pyörän pultit ja riittävästi pantu painetta renkaisiin. Ja täällä meillä on etulevy. Ai hei hei. Rälläkkämies. Sä voit panna kaasupullon. Pitää poistaa nuo tuolta. Mä rupean virittää kaasupulloa. Pultit pois pantiin sinne nailokeilla, eli lukkomuttereilla tai millä vastaavilla se nyt kutsutaankaan tätä nuo kiinni. Ja Mika rupeaa vetelemään vielä
ylimääräiset päät poikki niistä. Ja... Huhhuh, kello 9 illalla, huomenna aamuna 10 aikaa Kauhajoella. Katsastus. Tänne pitäisi virittää nyt sitten vielä kaasupullo tuonne. No niin, sekin on niinku, ei vielä yksi. Nyt enää kaasupullo, siinä on, ehkä tarvitaan kaksi, niin menne onnistuu paremmin. No, sain mä yksin se pois. No se on pois, helpompi ottaa. Kuivaharjoittelen nyt. Mitä kuiva harjoittelee? No, tulla harjoiteltu kaasupullon vaihto. Enkä mä nyt yksin tämän kanssa touhua. Kato nyt kun... Niin, sepä nyt on. Niin. Tätä on vähän tässä hommassa kuulosuja. Tarvi. No, just niin hyvä olla. Tää on Mika meidän sidonta vastaava aina, niin... Se on niin pirun tarkka näitten kanssa. Sä oot käynyt joku sidontakurssi, eikö se ookin? Oo. Oliko se semmonen... Oliko se kurssin nimi sen SM? Ei, se oli SA. Se me tarjosi valtio tuolla Kajaanissa. Juu, juu. Nyt meni kierteeltä. Me ei tykätä kierteestä. Nyt. Ne maksoikin siitä, mutta hyvin pientä korvausta. Niin, just niin tupakkiaskin sai päivässä. Niin, sai sille ja munkkita. Poltitko sä ollenkaan silloin? Poltimisen. Olihan mä tässä 7 vuotta välillä polttilla. Joskus. Miten sä sellaisen virheen teit? Pidit taukoa. En mä tiedä. Kyllä on muuten niin, että tämä koko lähtee koppi mukana ennen kuin tämä kaasupullosta mihinkään lähtee. No niin, paki. Tähän pitää hakea sitä tiivistä. Ei paita väliin. No niin, putteri. Lukkomutteri. Joko nyt saattaa kuulosua? Joo, nyt saattaa kuulosua pois. Suetkaa kuulonne, äläkää enää. Noi! Nyt Mika, voidaanko nyt sanoa? Ei vielä. Ai, siellä oli vielä sellainen pyörä irti. Nokkapyörä oli irti. Nyt voidaan sanoa, että nyt meillä on koppi siinä mallissa, että me lähdetään. Hei, yksi juttu pitää tehdä vielä. Tää on sulle kunnia, tuu tänne. Joo. Tuu tänne nyt. Siirtokilveasennus. Osaanko? Sinne se tulee. Sillä saadaan huomenna aamuna lähteä Maruksen kanssa näyttämään, kun Mika ei kerkeä, se on pakko hoitaa muita töitä. Niin. Pitää oikeasti töiskään. En minä tätä saa. Siihenkö se nyt jäi tämä homma on? Ei tule onnistumaan. Ei me saatu siirtokilpeä tarraa paikalleen, niin me ei voida lähteä. Pannaanko väärinpäin? No vino on vähän hyvä. Pikkusen vino on, se on hyvä merkki. Noin! Onnitellaan toisiamme. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon, nyt lähdetään. Lähdetään kyttikoppia näyttämään nimittäin katsastusinsinöörille, vai voiko se olla teknikko? En tiedä. Eikö ne insinööri? Insinööriä ne on kaikki vissiin. Hyvä, että ei loukata insinööriä etukäteen. No. Sanomalla häntä teknikoksi. Nyt kun tuli heti sepitettävää siihenkin taas. Tuota pitää vähän avittaa sitten. No ei vitsi, se pitää hankkia. On se lukossa. Ei, onko se aukeaa, kun mä käännän tästä, kun sen pitäisi olla lukko. Nyt se on vähän. Juu, kyllä onneksi olkoon. Ja nyt lähdetään ottamaan vielä paino, vaikka me tiedetään, että se tulee riittämään. Mutta nyt ei tällä videolla enempää. Huomenna sinne katsastukseen sitten. Huhhuh. Ja ransiitin perään laitetaan, eikö niin? Juu. Kyttikoppi ei saa kuljettaa minkään muun kuin keltaisen ransiitin perässä. On se kivasti aisomaisena kuitenkin vähäs. On siinä nyt aisomainen. Me lähdetään nyt puntarille, tsekataan tämä. Tämä video päättyy siihen. Ja huomenna sitten jatketaan katsastuksen merkeissä. Jippii!